Ja tervetuloa takaisin Minecraft-juhannuskalenterin pariin. Tänään on kesäkuun 20. päivä. Luukku numero 20 on siis kyseessä. Mitä tänään tehtäisiin? Homman nimi on Etsin nappi. Se on semmonen Minecraft-pelaajien keskuudessa erittäin suosittu minipeli. Ja nappulan etsintä alkaa koon. No, nyt on vaikee. Nyt on kyllä tosi vaikee. Missä se nappula oikein on? Kaikki palikat näyttävät täysin samanlaisilta. Mihin se nappi on piilotettu? Näkeekö joku? Mutta voi vitsi. Mitä ihmettä? Sehän on tossa. Tuolla on nappi. No ei se ollutkaan niin vaikea. Minähän sanoin heti alussa, että nyt on kyllä helppo haaste. Joo. Että painetaan nappulaa. Painan nappia. Ja me saatiin... Mitä? Mikä tämä on? Arvon katsojat, tämä on upea kirja. Joo. Lumottu upea kirja. Mennään ja asetetaan tämä upea kirja sille tarkoitetulle paikalle. Niin, tehtävä suoritettu. Huomenna on luvassa 21. luukku. Toivotan kaikille taas oikein mukavaa keskikesän juhlan ototusta. Ja ei muuta kuin näkemiin.